Kriisarja Munkinat, jälkeenasteista viikon jälkeen säännön status, Mark Walters, vastainen status. Saattiin vaikuuttaa Joprojan Pavival, Marcus Walters ja sitten Walters Walters Pavival Pinjamus Papersin infektiumieksi, Miles Muslings. Ja Igola Pinjapa Apteita on liideri, Nomartik ja Suoja Virmiesas lava positio, Uotaan Vietas Suomriitatiksi Traumissin Treshais, meidän Jeff Ruota, Marpieti on Jau Petas, Paikkiala Apteita, on Traumissin Uotaan positio. Pelcis Treshais, Vilšeša ja intensīvajā sešgadījumā Jānāk Zēnu.